No niin. Okei, eli tää on nyt siis niinku me keksittiin toinen kisa ja tää on hiekkalinnan rakennuskisa. Eli vuorotellen rakennetaan hiekkalinnoja ja toinen ottaa kameralla aikaa. Ja se, kumpi rakentaa nopeammin hiekkalinnan, yritetään tehdä mahdollisimman samankokoiset niistä, että ei ole silleen, että toinen tekee minimaalisen tämmöisen pikku möykin ja sitten voittaa sen. Ja sitten siihen päälle pitää äkkiä hakea joku, ei saa olla valmiina mitään, mutta pitää löytää jostain joku semmonen, tiedättekö? Joku keppi, risu, lehti, ihan mikä vaan, mutta siis kuitenkin saa olla mikä vaan periaatteessa, mutta jos on joku kivi ja sitten se niinku vaikka murtaa sen hiekkalinnan, niin sitten pitää aloittaa alusta. Niin, ja älkää tai siis tuo ääni, joka nyt kuuluu täältä, niin tuolla on juna. Eli no tästä menee aika usein juna. Mut siis tosiaan, niin nyt nähdään kumpi voittaa tämän Marianne-palkinnon tästä kisasta. Eli mä voin aloittaa nyt. Joo, no niin. Okay. Mut siis otetaan, montako minuuttia nyt on mennyt? Minuutti. No otetaan, että se on niinku 2 minuutin kohdalla, niin sitten kato, se on helpompi. Niin jos mä alan kasata vaikka, eihän tässä ole sivuja. Ei. Niin tähän. Joo, oota. Tai jos niin. Eihän sama. Sitten kun on, kato, se on vähän helpompi. Joo. Sano sitten. Joo. Milloin on mennyt? Nyt on vasta 30. Okei. Muista kattoo sitten. Joo. No niin. Nyt. Ei. Nyt on mennyt 50. Ollaan me kyllä järkeviä. Ja Havuneulasia ei sitten lasketa. Nyt! Niin, apua, tää on vähän hankala muotoilla tämmöisestä. Pitää sit olla ihan semmonen linnan näköinen, tai kasan näköinen. Niin. Apua. Hyi, tuossa on joku ötökkä. Mutta se oli vaan joku, se on mehiläinen tai joku semmonen. Noin. Hyväksytäänkö toi? Joo, mut siinä pitää olla päällä joku. Noniin. Puoli minuuttia. Hyvä. Noniin. Ei ihan 26. Okei, otetaanpa nyt sulle. Eli mulla on tässä, niin tee se siihen viereen. Otetaan, että tää on mennyt puoliset, tai siis niin, että voi aloittaa. Mutta oota, minä katon laittaa sen. Mitään. Tuolta kuuluu vähän outoa naurua. Joo, koska siellä... Mä sanon sitten. Eli sulla oli 27. 26. Niin. Nyt! No just, sulla oli siellä märkää hiekkaa. Aika iso. No joo. Hyväksytäänkö? No eiköhän. Apua. Sulla tuli 20 sekuntia. No mä hävisin tän kisan, mutta mä voitin edellisen kisan. Joten tasoissa ollaan. Okei, eli tässä näkyy meidän teokset. Ne kyllä näkyy nyt vähän sumeasti, mutta siis tossa on Joo, mun. nää on vähän outoja. Joo, mutta siis kun tuli idea tehdä niinku kiire, ihan vaan siitä. Okei, voidaan myös ottaa sitten kuvia. Mutta tää kisa loppui nyt tähän. Peace. Moikka!